Evlatus. Ma da Vaux che l'avete visto? Eksellä alkaa vähän. Taas tää kekirukia auto ihan samassa kohdassa teille mun mielestä. Mä en näe sitä alkaa. Kenen auto? Keksen ruksia auto ja mä taas menin. Mutta mä menin just keksestä ohi. Mitä helvettiä? Missä keksi on sulla? Tuu on tässä vikassa. Missä keksi on sulla? Niin keksi onkin vikassa. Mä menin just äsken ohi. Vittu ne vaan bugiin. Niin mä tällä muitakin etsin. Ihan tässä samassa kohdassa kuin viimeksi. Näyttäähän tämä hienolta, jos olisi ton P3 näissä aikaa, jos mutta kisassa tulee joku P9. Mitä? Sori. Häh? Mitä? Retardasit sä? Onko Sanen lähdössä vielä kierros? Mitä tuossa tapahtuu? Siis sieltä vaan menisi läpi tossa. Niin. Tätä. Nää serverit on vähän lagiset tänne. Joo vittu. Tää unohti. Keksi on pilannut mun kierrokset. Keksi on tosta pilannut multakin aika useasti kierrokset. Mutta ei sit haita. Siis tiedä, mä oon sun takaa ne. Mä spektasin sua. Mä katsoin ton niinku...